Very good evening from Finland, from the Temple of Silence. Oikein hyvää iltaa kaikille täältä hiljaisuuden temppelistä. It is wonderful to gather again. We have now the full moon nearing in Sagittarius very soon. On todella ihanaa taas olla yhdessä. Täyden kuun hetki Jousimiehessä lähestyy. We have had a series of meditations twice a day during the past days and have been concentrating upon for calling help for humanity. Meillä on ollut tällainen sarja mietiskelyjä usean päivän aikana, jossa olemme kutsuneet apua ihmiskunnalle. Maybe you have been participating with us. Ehkä olette osallistuneetkin tuohon mietiskelyyn. It is very interesting or intense time, if we may say so. On hyvin mielenkiintoista ja hyvin intensiivistä aikaa. So now we have the energies of Sagittarius. Nyt meillä on nuo Jousimiehen energiat. Traditionally we look Sagittarius very positive sign. Periaatteessa me pidämme Jousimiestä erittäin positiivisena energiana and it is uplifting sign. Se on myös hyvin kohottava merkki. Its motto is I see the goal, I reach that goal and then see another. Tuo Jousimiehen motto kuuluu minä näen päämäärän, minä saavutan tuon päämäärän ja sitten näin uuden. So we see that the energy of Sagittarius is a moving energy. It is always in motion. It is a movable sign as well, but it is always somehow seeking the next step, the next thing. Jousimies on aina liikkeessä ja se kuuluukin muuntuviin merkkeihin ja tämä koko energia on ikään kuin jatkuvassa etsimässä aina uutta. So in that sense it is very welcome energy to help us to go over things and starting to change things. Siinä mielessä Jousimies on hyvin tervetullut energiaa, sillä se saa meidät liikkeelle taas uudelleen ja saa aikaiseksi aloittaa asioita ja muuttamaan asioita. But in Sagittarius there is interesting test which is related to the Hercules, and Hercules which represents the incarnated soul who is working upon earth and who is going through test by test. Herkuleksen teossa, joka ilmentää siis inkarnoitunutta sielua ja joka on menossa testeistä testeihin. The test in Sagittarius is related to the sound and speech. Tämä testi Jousimiehessä liittyy ääneen ja sointuihin. We will meditate upon that because it is so important when we think about the evolution of a disciple. Me puhumme tästä myöhemmin, koska se on niin erittäin tärkeä ja se liittyy sitten oppilaan elämään. The rulers related to Sagittarius are Jupiter, Earth and Mars. Nämä hallitsijat, jotka liittyvät Jousimieheen, ovat Jupiter, Maa ja sitten Mars. So Mars has been reaching the highest point in Jupiter. We have Mars ruling in other
fire sign. Sagittarius is fire sign. We have in Aries as well Mars ruling. Tuo Mars on siis saavuttanut korkeamman asteen Jousimiehessä ja toinen tulimerkki, Jousimies on tulimerkki ja toinen tulimerkki, missä Mars on sitten Oinas. In Aries it is in its, not lowest but the exoteric position. Oinaassa taas Mars on tämmöisessä eksoteerisessa asemassa. Then when we think about Scorpio, it has also both meanings, exoteric and esoteric. And it is interesting to think about why that is the case. Sitten taas Skorpionissa Mars on eksoteerisella tasolla ja esoteerisella tasolla. Ja on mielenkiintoista mietiskellä, että minkä takia näin on asia. And also it is very worthy to meditate why Mars is in its highest position. When we don't take about those exaltations and falls, but just those as ruling planets. So it is in hierarchical position. On mielenkiintoista miettiä, että minkä takia Jousimiehessä Mars on sitten hierarkisella tasolla ja siinä mielessä korkeammalla tasolla, jos ei ajatella näitä korotuksia ja alennuksia. And it's also worthy to think why Mars, which is unsacred planet, is in the sign of Sagittarius in its highest position. On myös tärkeää mietiskellä, että minkähän takia Jousimiehessä Mars on korkeammalla asteella, koska se on vielä epäpyhä planeetta. Well, something it is related because when we think about the symbolism of Sagittarius, and we have the centaur, which is half man and half animal. Osa vastauksesta piilee tuossa, että Jousimies on kentauri, osa eläintä ja osa ihmistä. So there is very strong connection to the animal life and the movement from the lunar life towards the more soul-infused life. Tässä Jousimiehessä on suuri liike, joka siirtyy tuommoisesta lunarisesta tilasta sitten taas sielun vallitsemaan tilaan. But the slower nature can be very strong in Sagittarius and can be also very difficult thing to overcome. Jousimiehessä tuolloinen eläinluonto on hyvin voimallista ja se saattaa olla vaikeakin mennä läpi. But let us align with this general idea of the positive sign Sagittarius and this coming powerful moment when we have the door opening during the time of the full moon. Ja myös sitä hetkeä valmistellen, kun tuo täydenkuun hetki on ja siinä mielessä ovet avautuvat näille voimakkaille energioille.
The disciple is called one-pointed disciple in Sagittarius. Oppilasta kutsutaan yksisuuntaiseksi oppilaaksi Jousimiehessä. And when we think about the symbolism of centaur, that we have the half body which is related to the lowest life, lunar life, and then the half is related to the solar being, the real human. There we see that when the times come that the initiation is near, it is very heavy time in Sagittarius. Basically, Sagittarius is very, very uplifting and light energy. But then when the time of the initiation comes, Sagittarius is heavy. Kun ajattelemme tuota vihkimystä ja katsomme symboliikkaa kentaurissa, jossa on puoliruumista eläintä ja puoliruumista jumaluutta, todellista ihmistä, siitä näemme, että jousimies, vaikka se yleensä on hyvin korottava ja kepeä energia, niin vihkimysten aikaan tuo prosessi on hyvin vaikea. It is not easy at all when we think about the test in Sagittarius to go through it. Se ei ole ollenkaan helppoa mennä jousimiehen testiä läpi. But anyway, Sagittarius is also called the guardian of the gate, and it indicates about this very deep relationship in a higher Sagittarius with initiation. Jousimiestä myös sanotaan portinvartijaksi, ja se kuvaa sitä, kuinka jousimiehessä on hyvin voimallinen yhteys vihkimykseen silloin, kun sen aika on tulossa. Also, Sagittarius is related to the in Egyptian mythology with baboon, which is the first disciple of the sun. Jousimies liittyy myös Egyptin mytologioissa paviaaniin, joka on ensimmäinen auringon oppilas. Or it can be called also the disciple of thought, who is the god of the letter. Taikka sitten sitä pystyy kutsumaan Thotin oppilaaksi, ensimmäiseksi oppilaaksi, ja Thoth on taas kirjaimen taikka lain Jumala. This process of reaching the goal and seeing the goal and then going after that goal is pretty much about that, how Sagittarian energy is preparing us to meet the energies of Capricorn, where the real initiation is happening. Tuo energia jousimies, joka tavoittaa päämäärän ja näkee päämäärän ja taas pyrkii sinne päin, liittää meidät voimakkaasti kauriiseen, jossa sitten todellinen vihkimys tapahtuu. A little few words about these tests, which are related to the speeds in Sagittarius. One big thing is to win the lie in speeds. Kun puhumme näistä alemmista puolista jousimiehessä, niin yksi suuri tällainen voitettava asia on valhe puheessa. Sagittarius loves always something like the glorious side of life, and big thing for Sagittarian people is to try to hold their tongues. Suuri asia todellakin jousimiehessä on, jousimies-ihmisillä, oppia pitämään kielensä kurissa. And that we can think about
when we think about the opposing sign, Gemini, where the ruler of Mercury is found. And in that sense, Mercury is the thought and is the energy which is related to the throat center and to speech and to talk. Tuo yhteys voidaan löytää Jousimiehen vastamerkistä, joka on kaksonen, jota hallitsee sitten taas Merkurius, ja Merkurius on thought, Jumala, joka liittyy siis puheeseen ja sanaan. This time when we have that kind of things going on in humanity, and there are going to be many gatherings and meetings around the difficult subjects which are appearing in humanity. Oath is one thing which is related to Sagittarius. We talk about that later. So there is a tendency at the moment also to try to make decisions, and a lot of talk is happening. Nyt on taipumusta tehdä paljon päätöksiä Jousimiehen energioissa, ja Jousimiehen kuuluu tuo lupaus tai kavalaa ja myöskin siinä mielessä sopimukset. But because there are some connections of the undeveloped part in humanity which is related of wrong ideas and giving wrong hopes, too positive things, and not realistically looking what is real and what is true. That's why we have to look and try to support all of these meetings which are now going to be taking place in European Union and United Nations and between countries. So let us hope and invoke this higher part of Sagittarius so that these decisions would be lasting. Otherwise, they are just falling into the sand. Tuo suuri haaste nyt tällä hetkellä on, koska ihmiskunnan tilanne on se mikä on, ja paljon tulee olemaan tapaamisia, kokouksia, joissa tehdään päätöksiä. Meidän tulisi kutsua apua kaikelle sille prosessille, että tuo korkeampi jousimies voisi ilmetä näissä päätöksissä ja lupauksissa, etteivät ne valuisi hukkaan. So during the full moon time, there is something mysterious happening in the Devic life. Aina täydenkuun aikaan hyvin tämmöisiä mysteerisiä asioita tapahtuu Deva-elämässä. When we think about the Devas, there are again the same way like we can see the Sagittarius, that there is so strong difference between the two parts. In Devas we can find also that there is the Devas which are responding to the lower side in human life, and then Devas which somehow they have a program within themselves that they are searching the life and searching the light. Jos ajattelemme Deva-elämää, niin samalla lailla kuin Jousimiessä näemme tuon kaksinaisuuden, niin Deva-olennoissa on toisissa tällainen sisäsyntyinen haku alempiin energioihin, ja sitten toiset taas etsivät valoa. During the full moon time, that I think is one part of this why hierarchy so much recommends us to work during the exact time of the full moon, because they affect those devas which are inherit this kind of tendency to follow the light and follow the sound of the soul. We call those army of the voice.
Ehkä juuri sen tähden hierarkia, tai yksi syy, minkä takia hierarkia pyytää meitä tekemään työtä täyden kuun aikaan, koska silloin vapautuu sellaisia energioita, että tämä ikään kuin alitajuinen joukko, Deva-joukko, vastaa noihin, joka hakee tätä valoa ja sielun ääntä, niin kääntyy kohti valoa. It's the same way like there are plants which are following the sun during the day. So it is indicating and showing how there are those daily groups which are turning towards the sun. Nämä kasvit, jotka seuraavat aurinkoa, kääntyvät pitkin päivää kohti aurinkoa, niin tämä kuvaa samankaltaista tapahtumaa, mikä Devoissa on. So now when we think about the energies of Sagittarius, they are concentrated upon the thighs and hips in the human body. Kun ajattelemme jousimiehen energiaa, ne ovat keskittyneet reiteen ja lonkkaan. And that indicates like the horse is very strong, that it holds the whole body and can carry loads and will put a lot of effort to move on. And that's why these energies, they can bring weaknesses around that area, but it indicates and it symbolizes about that the center of power is in the area of these, which is said always that if one wants to be strong in physical body, one has to really stand upon the legs and stand upon the hold the power in around the hips. Kun ajattelemme tuota, millä lailla ihmiskehossa pidetään voimaa, niin juuri jalkojen päällä me seisomme ja tuo lonkan alue on kaikista tärkein, jossa tuo voiman keskus on. Ja siinä mielessä jousimies vaikuttaa juuri tähän. Okay, let us align now with the higher energies which are pouring through hierarchy. Virittäytykäämme nyt näihin korkeampiin energioihin, jotka virtaavat hierarkian kautta. Master DK tells about that, how there is a sacred thing happening during the full moon. It's like the secret door is opening. Mestari DK kertoo meille, kuinka täydenkuun aikaan avautuu ikään kuin tämmöinen salainen ovi. He talks about that this door is not open during the other times, only then when it is the full moon time. Hän puhuu siitä, kuinka tämä ovi ei ole auki muina aikoina kuin vain täydenkuun hetkenä. So whatever the time is of the day, we should always gather together during the time of the full moon. Eli mikä tahansa aika sitten päivästä olisikin, niin joka tapauksessa meidän tulisi aina kerääntyä tarkan täydenkuun aikaan yhteen. And that is also one of the signs of a disciple, that it is very often that aspirants are talking that it is not so necessary or I am aligned then and then, or when I am sleeping I am aligning. That is true, but the mind has to be awake that we can direct the energies. Aspirantit yleensä kuvaavat sitä, että ei sillä ole niin nuukaa, että onko juuri tarkalla hetkellä, koska vaikka nukkuisin, niin olen siitä huolimatta työssä mukana ja sehän on tosiasia, mutta mielen täytyy olla auki, hereillä, että voi ohjata energioita. And that is the reason because hierarchy needs on this side conscious workers who are able to direct then energies to the lower kingdoms. And because now the lower kingdom is
available because of those devas which can respond to the light, that door opening. So there is a special deva group responding, and that's why these energies can be reaching very, very low levels. Ja tähän perustuu juuri se, että nämä määrätyt deva-olennot, jotka kykenevät vastaamaan tähän valoon, ovat vain nyt ikään kuin saatavilla, ja heidän kauttaan sitten tämä energia voi vuodettua alemmaksi, hyvin paljon alemmaksi, as we are needed there in between. And then the whole hierarchy of beings are intermediate of the higher and higher energies. So let us be aware of that. Olkaamme todellakin tietoisia siitä, että nyt tälläkin hetkellä on monenlaisia olentojoukkoja, jotka ovat työssä mukana välittämässä yhä korkeampia ja korkeampia energioita. So Master D.K. said that he is always available during the full moon time. Let us be aware us about that he is there, available. Olkaamme tietoisia siitä. Mestari D.K. sanoi, että hän on aina täyden kuun aikana saatavilla. Olkaamme tietoisia, että tämä mestari nyt kohdistaa tietoisuutensa oppilaisiinsa ja oppilaihin, aspirantteihin, valotyöntekijöihin. So let us be aware that at this time, this moment, Master D.K. is looking upon us, upon his disciples and other disciples, aspirants and workers who are aware and working at this time. Let us breathe white light through our lower vehicles. Hengittäkäämme nyt valkoista valoa alempien kehojemme kautta. And let us be aware how the environment is changing etherically. Olkaamme myös tietoisia siitä, kuinka ympäristömme muuntuu eteerisesti. Let us be consciously aware as well of this opening door, which is opening during this time of the full moon. Olkaamme tietoisia ovesta, joka avautuu täyden kuun aikana. And let us consciously align with the workers vertically and horizontally. Virittäytykäämme kaikkiin työntekijöihin tietoisesti, horisontaalisesti ja vertikaalisesti. Seeing how this golden web is activated. Olen tietoisia siitä, kuinka tämä kultainen verkosto aktivoituu. Let us call our members in the triangles. Kutsukaamme jäseniämme kolmiotyöskentelyssä
And if you have many of them, visualize them in one side, your golden network of triangles. Ja jos sinulla on monia niitä, näet tällainen nopea yleiskatsaus tästä kultaisesta kolmioverkostostasi. And we try to reach and hear the sound of the working disciples, our sisters and brothers in all of the groups of light working at this time during the full moon time. Ja olkaamme tietoisia kaikista niistä valoryhmistä, sisaristamme ja veljestämme, jotka työskentelevät tähän täydenkuun aikaan. And let us send also call throughout the planet, invoking all of those sensitive people who might be waving at this time, to what direction to go, to respond to the energies of Sagittarius, which is directing towards the goal. Kutsukaamme nyt kaikkia niitä, jotka kenties heiluvat edestakaisin, mutta jotka ovat herkkiä kuulemaan kutsun, että he seuraisivat jousimiesenergiaa ja voisivat saavuttaa päämääränsä. And welcome these energies of Master DK, helping and guiding during the full moon. Toivota Mestari DK:n energiat tervetulleeksi, missä hän opastaa meitä ja ohjaa meitä täydenkuun aikana. Visualize these secret doors opening. Visualisoin nyt näiden salaisten ovien avautuvan.
Let us now salute the great ones. Tervehtikäämme nyt suuria yleviä. If you have possibility to stand up and face the east, please do so. Jos on mahdollista nousta ylös ja kääntyä kohti itään, niin tehkäämme niin. The east is a direction of the teacher. Itä on opettajan suunta. So let us align with our own master. Virittäytykäämme nyt mestarimme and see him be seated on the chair of the master. Ja näe hänet istumassa mestarin tuolissa. Salutations to the Master Moria. Tervehdimme mestari Moriaa. Seeing the radiant red downpouring. Nähden säteilevän punaisen laskeutuvan. Salutations to the Master Kutumi. Tervehdimme mestari Kutumia. Visualize the beautiful indigo blue descending. Näe kauniin indikon sinisen laskeutuvan. Salutations to the Master Paul the Venetian. Tervehdimme mestari Paul Venetsialaista. See beautiful green descending. Näe kauniin vihreän laskeutuvan. Salutations to the Master Seraphis Bey. Tervehdimme mestari Seraphis Beytä. And we see radiant golden yellow descending. Näemme säteilevän kuulan keltaisen laskeutuvan.
Salutations to Master Hilarion. Tervehdimme mestari Hilarionia. Visualize the radiant orange descending. Näe säteilevän oranssin laskeutuvan. Salutations to Master Jesus. Tervehdimme mestari Jeesusta. Visualize beautiful rose descending. Näe kauniin roosan värin laskeutuvan. Salutations to the unnamed 7th ray Johan. Tervehdimme nimeämätöntä 7. säteen Johania. Visualize beautiful violet color descending. Näe kauniin violetin värin laskeutuvan. Salutations to the 3 great ones. Tervehdimme 3 suurta ylevää. Bodhisattva, Manu and Mahachohan. Bodhisattva, Manua ja Mahachohania. And see the 3 main rays, the indigo blue, radiant red, beautiful green descending. Ja näemme 3 säteen, kauniin indikon sinisen, säteilevän punaisen ja kauniin vihreän laskeutuvan. Let us salute our Father in Shambhala, Sanat Kumara. Tervehtikäämme isämme Sanat Kumaraa Shambhalassa.
Salutations to Sanat Kumara. Christ has promised, if two or more would gather in his name, he would be present. Kristus on luvannut, jos 2 taikka useampi olisivat kokoontuneet hänen nimensä, olisi hän läsnä. Let us gather in his name. Kokoontukaamme nyt hänen nimensä. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. And welcome his presence. Toivota hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. Let us sit down, please. Ja istuutukaamme. The exoteric ruler for Sagittarius is Jupiter. Jupiter hallitsee jousimiestä eksoteerisesti. Now we have sounds, authentic sounds from Jupiter recorded by Voyager, which was passing Jupiter years ago. Me kuulemme nyt Voyagerin nauhoittamaa Jupiterin sointua, jonka se nauhoitti vuosia sitten, kun Voyager ohitti Jupiterin. This kind of songs the planets are singing in the space. Tämän kaltaista laulua planeetat laulavat avaruudessa.
Let us meditate while we have this authentic sound of Jupiter behind us. Let us look a little bit upon the constellations through which the energies are pouring, and also they are contacting the constellation of Sagittarius. Virittäytykäämme niihin konstellaatioihin, kun Jupiter laulaa takanamme, jotka liittyvät Jousimiehen konstellaatioon. They are also taking a connection, or they somehow like pour through, or they are emphasized in the decanates of the signs. Nämä konstellaatiot ikään kuin ilmentyvät tai niillä on vaikutusta dekanaatteihin merkeissä. The first decanate is affected by Lyra. Ensimmäisen dekanaatin takana on Lyra, which is putoava, which is fallen falcon, putoava haukka. Fallen falcon and Aquila in Capricorn and Cygnus in Aquarius are forming so-called the gate of the angels. Tämä putoava haukka, Lyra ja sitten Aquila Kauriissa ja Vesimiehessä Cygnus tekevät tällaisen kolmion, jota sanotaan enkelten portiksi. Some people are indicating that this fallen falcon means the fall, but it is the energy, the divine energy, which is fallen into manifestation. Jotkut sanovat, että tämä haukka, putoava haukka ikään kuin ilmentäisi lankeamista, mutta se kuvastaa jumaluuden energiaa, joka lankeaa manifestaatioon. And then Ara influences the second decanate, which is the altar upon which the Christ is placed in the form of Lupus, the wolf. Seuraavan dekanaatin takana on Ara, joka on alttari, jolleka Kristus laitetaan lupuksen muodossa, joka on susi. Centaur in Virgo spears the lupus. Kentauri lävistää lupuksen. Tämä kentauri löytyy sitten taas neitsyjen merkistä. And behind the third decanate we have great constellation Drago, the dragon. Ja kolmannen dekanaatin takaa löytyy sitten Drago, lohikäärme, which indicates the cosmic kundalini and is related to the Shakti power and to word. Tuo lohikäärme Drago ilmentää kosmista kundaliinia ja liittyy Shakti-voimaan ja sanaan.
Let us consciously open up to these cosmic energies. Tietoisesti virittäytykäämme näihin kosmisiin energioihin. Realizing the lyra and the falling divine energies. Huomioiden lyyran ja alas tulevat jumalalliset energiat. And the Christ impulse, the sacrificing soul upon Ara. Ja Kristusimpulssi, uhrautuva sielu alttarilla. And the rising Kundalini, sanctifying energy in everything. Ja sitten nouseva Kundalini, tuo pyhittävä energia kaikessa. If you know your astrology, you may think about those terms if you have any planet in any of the decanates. Jos tunnet omaa astrologiaasi ja tiedät planeettan, joka mahdollisesti on jossakin näissä dekanaateissa, you may contemplate the position. Voit mietiskellä tuota asemaa. Also in the second decanate, that is the area of the oath as well. Ja myös tuo toisen dekanaatin alue on lupauksen valan aluetta. Let us now move our eyes into the planet Earth, which is the esoteric ruler of Sagittarius. Katsokaamme nyt tuota maaplaneettaamme, joka on esoteerinen hallitsija Jousimiehessä. Only two signs have the Earth, Sagittarius and Gemini. In Gemini the Earth is in hierarchical position. Vain kahdessa merkissä maa on hallitsevana Jousimiehessä ja kaksosissa maa on hierarkisessa asemassa. Sagittarius is very important when we think about Earth humanity, how humanity became into existence. Jousimies on hyvin voimallinen ja merkityksellinen ihmiskunnan historiassa, kuvastaen sitä, minkä takia ihmiskunta ylipäätänsä syntyi. When the esoteric earth starts to have an effect in the life of the disciple, there comes very big change. Kun maa alkaa vaikuttaa, tuo esoteerinen hallitsija Jousimiessä, alkaa muutos olla suunnaton. Through earth, the third ray is very strong.
maan kautta kolmas säde on erittäin voimakas. And as we were talking about the problem in Sagittarius, and the test of Sagittarius is about the speech. Kuten puhuimme, Jousimiehessä on voimallinen testi, joka liittyy puheeseen. We see the sign or the symbol of earth is that there is a cross inside the circle. Maassa näemme maan symbolissa, että risti on ympyrän sisällä. Indicating the sacred matter, joka kuvastaa pyhää ainetta. The word is related, everything how the matter is made sacred. Sana liittyy kaikkeen siihen, millä lailla aine saadaan pyhäksi. Let us now go deeper into the mystery of earth. Menkäämme nyt syvemmälle maan mysteeriin. All of us, we are inhabitants of this little planet. Jokainen meistä on tämän pienen planeetan asukkaita. Let us align with the esoteric earth. Virittäytykäämme nyt esoteerisesti maahan ja esoteeriseen maahan. The Hercules is coming into the swamp, bad-looking, disgusting place. Herkules tulee rämeelle, iljettävän näköiseen paikkaan. The urge for Hercules is to make sacred. Tuo tarve Herkuleksella on tehdä kaikki pyhäksi. He has to win the Symphalian birds. Hänen täytyy voittaa Symphaliuksen linnut. These birds were horrible. Nämä linnut olivat kauhistuttavia. Meditate upon the Symphalian birds within you. Mietiskele näitä Symphaliuksen lintuja itsessäsi. The escaping,
words, karkaavat sanat. The talk which just goes around, rotating around. Puhe, joka vain kulkee ympyrää. Which is meaningless, gossiping and full of lies. Joka on merkityksetöntä, juoruavaa ja täynnä valheita. The dilemma of whole humanity, koko ihmiskunnan dilemma, the great challenge of the planetary logos as well in earlier times. Planeettalogoksemme suuri haaste aikaisempina aikoina. How to use the word. Kuinka käyttää sanaa. Hercules, the incarnated soul, is moving towards these birds. Herkules, inkarnoitunut sielu, kulkee kohti näitä lintuja. As the Hercules, let us move also towards the symphalian birds within us. Kuten Herkules, käykäämme myös työhön ja kulkekaamme kohti Symphaliuksen lintuja itsessämme. Why the word is not sacred in us? Miksi sana ei ole meissä pyhä? Now Hercules is seeing the birds. Nyt Herkules näkee linnut. These awful creatures, created by him, by wrong speeds. Nuo hirvittävät linnut, jotka ovat luotu hänen itsensä taholta. Peaks which can kill. Terävät nokat, jotka voivat tappaa. Horrible claws which will reap, tear everything apart. Ja kauhistuttavat kynnet, jotka repivät kappaleiksi. The birds are so noisy. Linnut ovat äänekkäitä, and they want to kill Hercules. Ja ne haluavat tappaa Herkuleksen.
The words are coming back. Sanat tulevat takaisin. And Hercules really need to fight. Ja Herkuleksen todella on taisteltava. Hercules has to meditate and contemplate. Herkuleksen täytyy mietiskellä ja pohdiskella. How he is able to kill the birds. Kuinka hän voi tappaa nyt linnut. In earlier work in Scorpio, Hercules was lifting up the Hydra from its dark waters. Edellisessä teossa Herkules nosti hydran pimeistä vesistä ilmaan. But how now to kill these birds which have wings? Mutta kuinka nyt tappaa linnut, joilla on siivet? That indicates about the last test, which is said that the human being has to learn to control the speech. Tämä ilmentää sitä, missä ihmisen täytyy oppia kontrolloimaan puheensa. How the words have wings, kuinka sanoilla on siivet. They will come back and they have killing peaks and claws. Ja sanoilla on terävät nokat ja kynnet. Let us invoke the sacred earth, esoteric earth. Kutsukaamme nyt esoteerista maata. To sanctify, puhdistamaan ja pyhittämään. The effect of the earth is helping Hercules. Maan läsnäolo auttaa Herkulesta. Also, he is willing to sacrifice himself. Hän on myös halukas uhraamaan oman itsensä. He is raising his eyes into the sun. Hän nostaa nyt silmänsä kohti aurinkoa.
Hercules, in his fight, finally understands. Herkules vihdoinkin sodassa ymmärtää. Tässä taistelussaan ymmärtää. He cannot use any traditional weapons. Hän ei voi mitään perinteisiä aseita käyttää. He takes 2 huge syllables. Hän ottaa 2 mahtavaa lyömäasetta. He bangs them together. Hän lyö ne yhteen. And terrible, huge sound is released. Ja hirvittävä, valtaisa ääni vapautuu. But what is that sound? Are they really instruments? Mikä on tuo ääni ja ovatko ne todella joitakin instrumentteja? No, it is the sound of the soul. Se on sielun ääni. It is the sound in silence. Se on hiljaisuudessa oleva ääni. Again we look towards the opposing sign, Gemini. Taas me katsomme kaksosiin vastakkaiseen merkkiin. Gemini, which is formed by 2, tuo merkki, joka muodostuu 2. As the air signs is that you have to find the great balance, the point. That is where the Hercules will find the weapon. Kuten ilmamerkeissä sinun täytyy löytää piste. The middle point, tuo keskipiste, through which the 2 opposing forces become one. Tuo kohta, missä 2 voimaa tulevat yhdeksi. Releases huge power. Se saa aikaan mielettömän voiman vapautumisen. In silence, in awe, Hercules kills the birds. Hiljaisuudessa, oomissa, Herkules tappaa linnut. Find within yourself this secret point. Löydä itsessäsi nyt tuo salainen piste. And let us as a group hold that point. Ylläpitäkäämme ryhmänä tuota pistettä. And let it release this enormous sound which kills the Symphalian birds of humanity, joka tappaa ihmiskunnan Symphaliuksen linnut. And let the transformation take place. Niin, että transformaatio saa tilan.
And so the sky is now cleaned. Ja niin taivas on nyt puhdistettu. It was black of the birds. Se oli täynnä mustanaan lintuja. Now one could see the blue sky. Nyt Herkules voi katsoa sinistä taivasta. And the sun can be seen. Ja aurinko voidaan nähdä. Let us now as a group stand at the gateway. Nyt ryhmänä seisokaamme portilla. At the gateway of that secret door. Tuon salaisen oven portilla. We are nearing the full moon moment. Me lähestymme täyden kuun hetkeä. And we will be in silence. Ja olemme hiljaisuudessa. Let yourself imaginatively and magically work. Anna itsesi nyt työskennellä maagisesti ja mielikuvassasi. Holding the power of the real Sagittarius. Ylläpitäen todellisen jousimiehen voimaa, this secret power, tuota salaista voimaa. To use the word of the soul, käyttäen sielun sanaa. And disperse the Symphalian birds. Ja kadota, hävitä Symphaliuksen linnut. The killing words in humanity. Tappavat sanat ihmiskunnassa. And we start silence. Ja aloitamme hiljaisuuden.
Taurus rushes blindly before Sagittarius directs. Härkä ryntäilee sokeasti ennen kuin jousimies ohjaa. This is really indicated to the group of the world, a new group of world servers. Tämä todellakin merkitsee paljon uudelle maailmanpalvelijoiden ryhmälle. Thus Taurus is ruling that group, sillä tätä ryhmää hallitsee härkä. And in that sense Sagittarius is really important for doing the work successfully. Ja niinpä jousimies on hyvin tärkeää, että työtä voidaan tehdä voitokkaasti. The vision, which is the one of the big tasks of the new group of world servers, to keep the vision for humanity alive. Tuo yksi tärkeimmistä maailmanpalvelijoiden ryhmän tehtävistä on pitää visiota ihmiskunnan puolesta yllä. There has to be this higher vision for the sacred and releasing goal for every one of us. Tulisi ylläpitää tuota vapauttavaa ja ylevää päämäärää ja visiota yllä kaikkien meidän puolesta. So let us all take this fantastic and very uplifting positive energies of Sagittarius and let it be spread through us for all over the planet. Ottakaamme todella aimoannos tätä mahtavaa, kohottavaa jousimiehen positiivista energiaa ja viekäämme se kaikkialle. May it reach every single corner on earth. Saavuttakoon se joka ainoan kolkan maan päällä. Let us meditate upon the best of Mars. Mietiskelkäämme nyt Marsin parhaita puolia.
these very unstable times we need this high Sagittarius energy to uplift us from the depression. Me tarvitsemme näitä jousimiehen energioita vaikeina aikoina kohottamaan meidät pois masennuksesta. We have been reaching the end of our meditation work. Me olemme saavuttamassa loppuja tästä meidän mietiskelytyöstä. Let us now call all the blessings, all the inner support and aid for humanity this time. Kutsukaamme nyt kaikkia siunausta ja apua ja varjelusta ihmiskunnalle tänä vaikeana aikana. Let us envision us being a front of light. Nähkäämme, että olemme valorintama, which is moving like the real good Sagittarius would move, as a target in the goal. Kulkekaamme samalla tavalla kuten oikea kunnon jousimies, jolla on päämäärä tähtäimessä. And bringing the messages of the nearing and coming Christ. Ja viekäämme lähestyvän Kristuksen viestejä eteenpäin. Let us bless the world, and plural sisters and brothers, you may repeat your sacred name if you wish to do so. Ja nyt sisaret ja veljet, sinisen ruusun sisaret ja veljet, jos haluatte, voitte lausua pyhän nimeänne. Mutta siunaamme ja pyydämme suojelusta tämän ryhmän kautta kaikkialle ihmiskuntaan.
dearest friends, ja nyt rakkaat ystävät, let us give our gratitude. Kiittäkäämme. Our deepest gratitude to the highest ones and to our Father in heaven. Syvin kiitoksemme kaikille korkeille olennoille ja Isällemme taivaissa. To Christ our eldest brother, Kristukselle vanhimmalle veljistämme. The great white brotherhood, suuri valkoinen veljeskunta. The inner helpers, the angels, sisäiset auttajat ja enkelit. All our brothers and sisters all around. Kaikkialla olevat sisaret ja veljet. And may the blessings of the holy ones rest upon everyone. Levätköön pyhimpien siunaus kaikkien yllä. Have a wonderful full moon time. Ihanaa täydenkuun aikaa. Remember to meditate. Muistakaa mietiskellä. And call aid for humanity. Ja kutsua ihmiskunnalle apua. And let us stand firmly together in the light. Seisokaamme järkähtämättömästi valossa. And from now, namaste from Finland. Ja nyt namaste täältä etelästä. Good night, wonderful day, wonderful evening. And meet you again tomorrow morning, European time 5 GM. Ja tavataan huomenna taas kello 7. Hyvää yötä.